tervehdys jälleen täältä Kouvolan Chaplainilta, Esalta. Jälleen nousi joitakin asioita sydämelle, joista haluaisin jakaa tässä lyhyessä videossa. Pitkän pastoriurani aikana, mitä mä olen nyt ollut eri seurakunnissa 40 vuotta, niin olen huomannut sen, että kuinka helposti me uskovatkin saatamme ikään kuin valua takaisin lakihenkisyyteen. Eli kun me ollaan saatu kokea se Jumalan armo ja rakkaus, kun me ollaan tultu uskoon, meistä on tullut Jumalan lapsia, niin kuinka ollakaan, niin jonkun ajan päästä, kun me eletään joitakin vuosia, me alamme hiljalleen liukumaan takaisin sinne lakihenkisyyteen, josta Jumala on meidät niin kuin lunastanut pois. Ja Galattalaiskirjeen 3. luvussa, jos sitä lähdettäisiin tutkimaan, niin siellähän galattalaiset oli käynyt juuri tällä tavalla. He olivat ikään kuin lähteneet luisumaan armon alta sinne lain alle. Ja todella meillekin voi tällä tavalla käydä. Ja jotakin mä haluaisin nyt tästä asiasta jutella. Ja tässä galattalaiskirjeessä Paavali ihan selvittelee tätä asiaa meille. No mitä varten sitten toi laki sitten oli? Mikä sen merkitys oli? Niin vanhurskauttaminenhan tapahtuu uskon kautta. Se tapahtuu uskon kautta. Ja siihen kuuluu välttämättä uskoon tuleminen, eli uudesti syntyminen, jossa hengellisesti kuollut ihminen tulee sitten eläväksi. Ja tämä kaikki tapahtuu Pyhän Hengen toiminnan kautta meidän elämässä. Laki ei tee eläväksi, vaan sen kautta meille tulee se synnin tunto. Eli lain tehtävä tavallaan on herättää se synnin tunto meissä. Ja evankeliumi on sitten se eläväksi tekevä väline tässä uskon tulossa. Ja roomalaiskirja 10. luku sanoo, usko tulee kuulemisesta. Eli kun sä olet kuullut evankeliumin, niin sä olet vastaanottanut sen, sä oot tullut uskoon. Ja tämä evankeliumi on se eläväksi tekevä väline sinun elämässäsi. Ja tässä uudesti syntymisessä siinä on kaksi puolta. Toinen puoli on vanhurskauttaminen kautta syntien anteeksi antamus Jeesuksen lunastusveressä. Sitten toinen kohta on Pyhän Hengen vaikuttama uudistus uskoon sisälle. Eli Pyhä Henki vaikuttaa sinussa sen uudistumisen, jolloin sen kautta sä otat vastaan evankeliumin ja sä astut ikään kuin siihen uskoon sisälle. Ja uskoon, eli uskoon, joka omistaa vanhurskauttamisen armon ja toimii tuottaen hyvää hedelmää sitten. Ja tämä laki sulki silloin ihmiset ikään kuin synnin alle. Ja laki oli kasvattajana Kristukseen. Ja laki vartioi meitä ikään kuin uskoa varten. Se on niin kuin sitä Paavali niin kuin tuossa niin kuin tähdentää. Laki varjeli meitä ihmistä eksymästä pois Jumalan luota, ennen kuin usko ilmestyi sitten Jeesuksessa Kristuksessa. Ja kun me tultiin uskoon, niin me siirryttiin pois sieltä niin kuin lain alta. Ja laki oli tehnyt sen tehtävänsä, miksi se oli annettu. Eli nyt kun me ollaan uskossa Kristukseen, me emme enää ole lain alla, vaan me ollaan nyt Pyhän Hengen työn alla. Me ollaan Jumalan omia, me ollaan tultu sieltä lain alta armon alle. Ja nyt meille sen kautta, mitä me ollaan tänä päivänä,
Meillä on luettu se armo, luettu vanhurskaus meidän hyväksemme, meidät on puettu armon vanhurskauden pukuun. Ja toiseksi, toinen osa sitä pukua on elämän vanhurskauden puku, eli pyhityksen puku on meidän päällä. Eli me mennään niin kuin nyt Pyhän Hengen työn alla, eletään pyhityselämää, mennään eteenpäin Kristuksen tuntemisessa ja hengellisessä kasvussa. Eli laki on jäänyt taakse ja nyt me ollaan Kristuksessa, me ollaan armon alla. Muistan aikanaan Tampereen helluntai-seurakunnalla oli semmoinen vanha transitin bussi. Ja minäkin olen siinä istunut ja mennyt aikanaan Kausjärven leirikeskukseenkin sillä. Ja se oli tämmöinen tumman sininen transitti. Ja se värihän johtui siitä, että se oli vanha poliisiauto. Ja siellä oli sitten seurakunnassa semmoinen leikillinen sanonta, että tuo auto oli ennen ollut lain alla ja nyt se on armon alla. Ja palveli ihan toisenlaisia tehtäviä kuin poliisiautona. No näinhän se tavallaan oli, semmoinen hauska esimerkki. Ja Jumala on nyt antanut meille siunauksiansa. Ja lue toi Galatalaiskirjan 3. luku ja 4. luku, lue ne. Anna sulle kotitehtäväksi, mutta sieltä me löydetään muutamia asioita, jotka kuuluu meille uskoville tänä päivänä. Ensinnäkin me ollaan kaikki Jumalan lapsia. Me ollaan kaikki kastetut Kristukseen. Me olemme puetut Kristukseen. Me ollaan kaikki samanarvoisia ja yhtä Kristuksessa. Me kuulumme Kristukselle. Me olemme Abrahamin hengellistä siementä. Ja kaikki olemme lupauksen mukaan perillisiä. Ajattele, me ollaan Jumalan perillisiä. Siis täydellisesti erilainen tilanne kuin siellä jossain lain alla, niin kuin Mooseksen lain alla eläneet ihmiset. Aivan erilainen tilanne. Eli Jeesus Kristus lunasti meidät siitä lain kirouksesta. Siitä lain tuomiosta, että jos me ei oltaisi onnistuttu täyttämään, eikä me oltaisikaan onnistuttu täyttämään lakia, Kristus kuoli meidän edestämme, hän täytti sen lain. Hän lunasti meidät lain kirouksesta. Hän lunasti meidät tuomiosta, kärsien itse sen tuomio, mikä olisi meille kuulunut. Sinun paikkasi olisi ollut ristillä. Minun paikka olisi ollut ristillä. Ja tämän työn kautta niin Jeesus valmisti meille syntisille tällä lunastustyöllään ensinnäkin syntien anteeksi antamuksen, eli tämän vanhurskauttamisen, eli syyttömäksi julistamisen. Toiseksi, niin Jeesus valmisti tällä lunastustyöllään meille Jumalan lapsen aseman, ajattele, Jumalan lapsen aseman. Kolmantena, lunastustyöllä Jeesus valmisti meille Pyhän Hengen lahjan, eli me saadaan ottaa Pyhän Henki vasta elämäämme, täyttyä Pyhällä Hengellä. Ja tänä päivänä sä voit sanoa Jumalassa, että Abba Isä. Abba Isä. Ei ole enää lakia, joka pakottaisi sinut elämään tiettyjen pykälien mukaan, joka pakottaisi sinua, vaatisi sinua. Joka sun pitäisi niin kuin täyttää, että sä kelpaisit Jumalalle. Vaan sinusta on tullut Jumalan lapsi ja Jumala on sinulle Abba, Isä. Ja jos ihan tarkkoja ollaan, to käännetään Abba, Isi. Eli vielä läheisempi, rakastava suhde Jumalan kanssa. Eli iloitse tänään, jos sä olet taipuvainen ollut ajattelemaan, että sun täytyy ansaita jotakin, sun täytyy yrittää jotakin, että sä kelpaisit Jumalalle. Sun pitää tehdä itsestäsi koko ajan parempaa ja parempaa, että sä kelpaisit Jumalalle. Sun pitää ansaita koko ajan jotakin ja elät semmoisessa stressissä ja paineessa. Niin nyt vapaudu siitä. Jeesuksen nimessä mä vapautan sinut siitä Jumalan lasten vapauteen. Iloitse tänään. Sinulla on rakastava Isä. Sä et ole enää orja, et sä ole lainalainen. Sinä olet lapsi, sä olet Jumalan perillinen. Sulla on iankaikkinen perintöosa varattuna siellä perillä. Ja nämä kaikki isän lupaukset kuuluu sulle. Et sun ei tarvitse enää katsella
elämääsi lainalaisena ja pelokkaana, voit katsella sitä Jumalan asemasta, isän sylistä, turvallisena. Eikö se ole mahtava asia? Eli sanoudu tänään irti kaikesta lainalaisuudesta, joka pakottaa, vaatii sinua tekemään. Joskus myös, kun me CMAssa, kun me ollaan evankelioiva tämmöinen lähetysjärjestö moottoripyöräilijöiden keskuudessa, niin joskus tämä evankeliointikin on tämmöistä suorittamista. Se on niin kuin semmoista väkisin puurtamista, että mun on niin kuin pakko evankelioida. Ja kun me tällä tavalla lähdetään suorittamaan jotain evankeliointia, ansaitsemaan sillä jotain taivasosuutta, niin silloin siitä lähimmäisestä, jota me mennään kohtaamaan, jolle me mennään kertomaan evankeliumi, tuleekin yhtäkkiä vain käännytyskohde. Hänestä tulee vain objekti. Ja meillä on valtava paine saada hänet kääntymään. Ja helposti myös mennään siihen, että melkein ruvetaan pakottamaan häntä kääntymään. Tällaisiakin tapauksia on tullut vastaan. Ja tämän kautta me tehdään suuri vahinko evankeliumille. Me tehdään suuri vahinko Jumalan valtakunnan työlle. Me karkotetaan tämä ihminen helposti kauas Jumalasta, kauas uskovista, kauas evankeliumista. Ja vain sillä tavalla, että me lähestytään lakihenkisesti tätä ihmistä. Yritetään tehdä hänestä uskovaa. Ja unohdetaan se, että se on Pyhän Hengen työ. Ja kun sen sijaan, että tämä ihminen on objekti, niin meidän täytyy muistaa se ja laittaa se nyt tänne sydämille. Hän on ennen kaikkea, hän on lähimmäinen. Hän on ihminen, joka tuntee, kokee, joka voi elää vaikeuksissa, jolla voi olla paha mieli jostakin, joka kaipaa elämänsä jotain muuta, hän kaipaa lepoa, rauhaa, hän kaipaa läheisyyttä. Silloin kun me ollaan itse koettu se armo omalla kohdalla, me voidaan myös sitä armoa jakaa toisille. Ja kun me katsottiin äsken, että sä oot Jumalan lapsi, sä oot täydellisesti armahdettu, Jeesuksen veri on puhdistanut sinut kaikesta synnistä, niin on tärkeää se, että sä tänä päivänä, kun katsot peiliin, niin totea sille ihmiselle, joka siellä sinua katselee peilistä, totea sille, että tässä on Jumalan lapsi. Tässä on täydellisesti armahdettu, Jeesuksen verellä pesty, armahdettu Jumalan lapsi. Ja kun sä omistat itse omalle kohdalle tämän armon, niin kaikki mitä sä rupeat siitä eteenpäin tekemään, sä voit tehdä levosta käsin. Levosta käsin, turvallisuudesta käsin. Ja sä lähestyt ihmistäkin rakastavasti, kuunnellen, ottaen aikaa hänen kanssaan. Ei pakottaen eikä tyrkyttäen, vaan sä näet sen ihmisen sydämen. Sä saat semmoisen ikään kuin röntgen katseen, jollainen Jeesuksella oli. Jeesuksella oli röntgen katse. Hän näki sinne ihmisen sydämeen. Hän näki aina sen kärsivän ihmisen siellä, sen janoavan ihmisen siellä. Ja sen ihmisen sydämen tuskaa ja kipua ja kaipaukseen Jeesus vastasi. Ja samalla tavalla meidän CMA-laisten tulee kohdata lähimmäinen, kun me hänet kohtaamme. Mä toivon, että mä pystyn välittämään tämän sinulle. Lähde siitä, että sinä olet vapaa. Sinä olet vapaa Jumalan lapsi. Sinä olet täydellisesti armahdettu. Ja kun siitä lähdet eteenpäin, niin sä huomaat, että elämä muuttuu ja pikkuhiljaa alkaa toistenkin ihmisten elämä sun rinnalla muuttumaan. No, tämmöisiä ajatuksia mulla oli tänään. Tässä toivottavasti on liian pitkä.
mutta armon alla me mennään. Ja armoa me välitetään toisille. Armoa ja rakkautta. Hyväksyntää. Läheisyyttä. Mennään näin eteenpäin, eikö mennäkin? Nyt ei muuta kuin siunausta taas kaikille ja palataan taas asiaan sitten, kun asiaa tulee. Siunausta. Moi moi.